Tämän videon aiheena on top 5 synkät faktat Matti Riitakorvesta. Silloin kun Matti oli lapsi, niin... Moi. Mitäs teet täällä? En mitään. Tämä on pilalla. Idyllinen keskusteluohjelma, jossa joka viikko kolme kahvittelijaa kertoo, mikä heidän mielestään on mennyt pilalle. Tällä viikolla marmatetaan lasten tekemättömyydestä ja peljätään maailman loppua. Lisäksi saadaan tietää, mikä vierastamme potuttaa. Vieran kanssa me äänestetään, oliko viikko pilalla vai ei, ja lopussa paljastuu yllätyspalkinto. Eli tervetuloa takaisin tämän kahvipöydän ääreen. Tällä kertaa kanssamme kahvittelee näyttelijä, laulaja ynnä juontaja Valtteri Lehtinen. Monet muistavat Valtterin Uusi päivä-sarjasta, jossa hän esitti Jani Hellemaata. Paraikaa Valtterin voi nähdä Syke-sarjassa, jossa hän esittää Leevi-nimistä sairaanhoitajaa. Makupalaksi meille mätkäistään mutakakkua. Hei, kiva Valtteri, kun tulit, ja kiitos herkullisen näköisestä kaakusta. Mä kaadan sulle ensiksi kahvia tästä, jos ojennat kuppeet. Katsotaan, läikytäänkö mä taas. Taas se lähti läikkymään, no niin. Ei voi minkään. Valtteri, valota vielä vakavoitumista. Mikä on pilalla? Pilalla on ihmisten tilannetaju. Eli liian moni ihminen ei osaa suhteuttaa omaa tekemistään, olemistaan ja puhumistaan tilanteeseen ja muihin ihmisiin, mistä aiheutuu ikäviä ongelmia. Ja kiusallisia tilanteita. Joo. Musta kyllä. Tuntuu, että onkohan ihmiset jotenkin herkistynyt tämän niin kuin tilannetajun suhteen, kun mä oon huomannut, että nuorisolaiset puhuu tuollainen, että joku asia on kringeä tai että mua kringettää, eli niin kuin myötä hävettää. Mä oon ite aika sellainen mukautuva ja sopeutuva ihminen. Ja helposti, että jos sä oot tommonen, niin mä lähden vähän niin kuin sun moodiin muokkaamaan itteeni. Eli mulla ei ole ikinä tullut vaikka mitään riitoja kenenkään kanssa. Mä aina soljun tilanteessa hyvin. Mutta esimerkiksi mun perheessä kaikki muut jäsenet ja muutenkin lähipiirissä, ne on tämmöisiä isoja rönsyileviä, äänekkäitä persoonia, jotka ei osaa olla mitään muuta kuin sitä yhtä tiettyä stailia. Ja kun kaksi tämmöistä kohtaa, jotka ei pysty mukautumaan, siitä syntyy riita, jossa sitten minunlaiset mukautujat on sovittelemassa. Vähän niin kuin voi antaa periksi välillä, jos löytyy tilannetaju. Niin. Mutta sittenhän tätä on terapiassa asti käsitelty, että kuka minä sitten olen, jos mä oon aina eri ihmisten kanssa erilainen. Terveisiä. Niin, siinä on yksi toinen ongelma, mutta mun mielestä isompi ongelma on se, että tulee näitä ristiriitoja ja riitatilanteita. Joo. Se tilannetajun puute, niin se ei ole sen ihmisen ongelma, jolla sitä tilannetaju ei ole, vaan se on niiden muiden ihmisten, kun ne joutuu sietämään sitä. Nimenomaan. Mä en edes itse asiassa tajunnut tuota. Eli se on mun ongelmani. Se on sulle kiusallista, että niille ihmisille itselleen, nehän on vaan sellaisia niin kuin on. Näin on. Matti, sullahan on sukua Etelä-Pohjanmaalla, missä caps lockki on jatkuvasti pohjassa, eikö näin? Joo, tilannetaju on siellä suhteellinen käsite. Just näin. Joo. Mä olin esimerkiksi just vähän aikaa sitten semmoisessa keskustelussa, missä oli kolme ihmistä, minä, sit yksi toinen ja kolmas, joka oli just eronnut. Niin sitten tämä yksi henkilö ottaa puheeksi, että miten nykyään suhteet kestää niin vähän aikaa ja miten niinku ikävää verrattuna menneeseen. Aivan hirveä keskustelun avaus siinä porukassa. Kringettää. Kringettää. Et voi puhua tollasta silloin. Joo. Mm. Mut järkipuheella selvisit tästä vai oliko se pelastamaton tilanne? Mä lähdin vessaan, enkä puhunut. Mä en ottanut mitään kantaa, koska mä sellainen halu... sovittelija. Joo. Itse en pidä itseäni mitenkään äärimmäisen tilannetajuisena henkilönä. Aina välillä tässäkin ohjelmassa on tullut möläytettyä kaikkea, mitä ei välttämättä siihen energiaan sovi. Ai jaa. Mut jos raitiovaunussa joku ihminen tunkee sinne sisälle ennen kuin muut on päässyt ulos, mä kyllä yleensä puristan käden nyrkkiin ja sanon, mikä röyhkyy? Joo. Silleen, että se ihminen kuulee ihan... Siis, niin, että se kuulee sen, että se kuulee tietää, sen, että nyt tuli tehtyä väärin. Mitä olette sitten tämmöisestä mieltä, kun mä olin katsomassa yhtä tunnettua musikaalia, jonka biisit kaikki osaa, niin mun vieruskaveri laulo sen musikaalin ajan, kun me katsottiin. Musta se ei ole jees, jos mä oon maksanut lipusta. Sekin on tilannetajutonta. Sä oot kuulla, kun hän esiintyy. Niin, en mä siitä maksanut. Nää tilanteet on loputtomia. Mä luin tuossa sellaista tähän aiheeseen liittyvää tilannetajun nimistä opaskirjaa, jossa sanottiin, että stressi ja paine on niinku iso syy siinä, että miksi ihmiset vaikka töissä, että tilannetaju ei ihan spelaa niinku pitäisi. Mä onko sun Valtteri yhtään ymmärrystä näille ihmisille, jotka tuolla käyttäytyy vähän sopimattomasti? Aika vähän ymmärrystä, koska mun mielestä se on semmoista itsekeskeistä, kun ei voida katsoa yhtään oma itsensä ulkopuolella eikä suhteuttaa itteensä siihen. Koska mä itse osaan sen tehdä, niin sen takia
Mulle ei ole ymmärrystä. Hyviä pointteja, ystävät hyvät, mutta voimmeko äänestää nyt tästä, että mitä mieltä me ollaan? Äänestäkäämme. Mä en usko, että tässä on tapahtunut mitään käännettä niin kuin huonompaa suuntaan. Mä sanon silti, että tää on pilalla. Ihan vaan vaikka siksi, että ihmiset tajuaa, että aina voi kohdella kanssa ihmisiä vähän paremmin. Mitä mieltä toivoo? Mä oon sitä mieltä, että elämässä on kolme ohjetta, mitä pitää noudattaa. Ole oma itsesi, käy suihkussa ja älä häiritse muita. Ja silloin kun näitä ei noudata, niin silloin on tilannetajuton. Eli kyllä se tilannetaju on pilalla. Valtteri. Tilannetaju on pilalla. Kaikilla. Mä jätän sen vaan siihen. Huomasitteko tuossa taas viime viikolla puhuttiin siitä, että Suomeen syntyy hirveän vähän lapsia. Ja tämä vaikuttaa tulevaisuuteen silleen, että on hirveästi sitten joskus niitä vanhuksia, liian vähän työikäisiä. Niin mä pelkään, että lasten tekeminen menee tästä nyt ehkä vähän pilalle. Koska se ei ole enää niin kuin, se vaan sen henkilökohtainen valinta, vaan takaraivos jyskyttää se, että minun on nyt pelastettava Suomen huoltosuhde. Mä en tiedä, tunneeko sä Valtteri tässä mitään vastuuta? En, koska mä en ole yhtään huolestunut tuosta niinku itse tuosta lapsilukutilanteesta, mutta varmasti paljon asiaa, mitä en siihen liittyen ymmärräkään, mutta en ota toisin sanoen mitään vastuuta. Ja paineet. Ei. Tämä voi olla nyt naivipointti, mutta kun luetaan lehteä, ekalla sivulla on just tämä, että syntyvyys laskee, ja tokalla sivulla se, että planeetta ei kestä enää tätä kuormitusta, niin tässä on mun mielestä aika iso ristiriita. Mitä te ajattelette tuosta? No toi on itse asiassa vaan toinen syy siihen, miksi se tuntuu pilalliselta. Mm. Että on se, samaan aikaan se vastuu, että pitäisi tehdä, mutta samaan aikaan tuntuu, että apua, että meitä oli jo liikaa niin maailmassa ihmisiä, että kannattaako mun sittenkään. Että siitä on tullut tällaista niinku kipuilua, vaikka se on iloinen asia, lapset siis ylipäänsä. Ja kiva, että ihmiset tekee, nehän on hauskoja. Mutta toi on maltuusilainen harhaluulo, toi, että meitä on täällä liikaa, koska maailmassahan ruokaa ja resursseja riittää, ne vaan jaetaan tosi epätasaisesti. Maissa, missä vanhemmuus on tosi epävarmaa ja tosi hankalaa, niin siellä on korkea syntyvyys, ja maissa, jossa vanhemmuus on tosi helpoksi tehtyä, niin on matala syntyvyys. Tilastokeskuksen mukaan yhtä vähän lapsia kuin nyt, niin syntyi nälkävuonna 1868, että siinä on aika iso toi hyppäys. Mä en tiedä, että tämä herättää sen kysymyksen, missä tämä nyt johtuu, että ei ole nälkävuosi, mutta silti ei tehdä. Mä en tiedä, miksi sä luulet, että ihmistä ei hankin lapsia? Mä ehkä luulen, että siinä on taustalla se nimenomaan itsekkyys siitä myös, että et haluaa ensin viedä oman elämänsä johonkin tiettyyn pisteeseen ja etappiin ennen kuin hankitaan lapsia. Mun nähdäkseni se johtuu siitä, että me eletään Pohjoismaissa ja Suomessa erityisesti semmoisessa yhteiskunnassa, missä ei enää tarvi hankkia lapsia, että olisi vaikka turvattu tulevaisuus. Et yhteiskunta pitää susta kyllä huolen. Niin on mukavaa ja kivaa muutenkin. Niin. Kyllä mä haluaisin ehkä joskus lapsia, mutta ei nyt. Joo. Niin siksi en nyt paineita. Mä elän hetkessä näköjään. Joo. Vielä ei olla siinä vaiheessa, että ministerit tulee kotiin asti sanomaan, että nyt hommiin siitä. Niin missä se on? Tilanne on vakava. Joo. Musta vähän tuntuu, että tästä keskustelusta ei tule lasta eikä mutakakkua, joten mennäänkö äänestykseen? Mennään vaan. Vaikka mun mielestä on hienoa, että lapsia tehdään, niin mun mielessä se on jotenkin pilalla, kun siihen liittyy just näitä yhteiskunnallisia vastuita, sekä se, että Suomi vanhenee, mutta myös toisaalta se, että onko ihmisiä liikaa. Että kyllä mä pysyn tässä kannassa, mitä meiltä toivoo. No minähän on viimeinen ihminen, jolla pitäisi olla tästä mitään sanottavaa, mutta mun mielestä lasten tekeminen on ihan ok. Suomessa lapsia voi tehdä ne ihmiset, jotka oikeasti haluaa perheen, ja sit niistä lapsista ja niistä vanhemmista pidetään hyvää huolta. Valtteri. Mä väitän, että tää ei ole pilalla. Kaikki tekee niin kuin haluaa ja en koe mistään mitään paineita ainakaan itse tällä hetkellä, niin whatever. Ehkä vika on siis vain minussa. Hei, ootteko kuullut tuomiopäivän kellosta? Kerro. Siis se on tämmönen atomipommin keksijöiden kehittämä ajatusleikki. Eli kuvitteellinen kello, jonka viisarit näyttää, että kuinka lähellä maailmanloppua eli keskiyötä ihmiskunta kokonaisuudessaan on. No, tuossa viikko sitten näitä kellon viisareita siirrettiin. Ja nyt ollaan 1,5 minuutin päässä keskiyöstä, eli ihmiskunnan tuhosta. Onko se turhaa pelottelua? Onko tämmönen maailmanlopun kello pilalla? Valtteri, pelottaako sua maailmanloppu? Pelottaa. Mutta mä yritän ajatella, niin kuin just me puhuttiin tästä mun äidin kanssa. Äiti on opettaja. Hän yrittää valaa näille lapsille uskoa kuitenkin tulevaisuudesta. Mä koitan ajatella pakonomaisesti kuitenkin hyvää tulevasta, mutta kyllä siellä pohjalla on pelko. Mä uskon olevani normaali, kun maailmanloppu kuulostaa jotenkin ei-toivotulta kehityskululta.
Mulla herää sellainen kysymys, että minkä takia, pitääkö niitä kellon viisareita mennä nyt sitten siirtämään, että jos se siitä on kiinni, että maailmanloppu tulee. Lopettakaa nyt hyvät ihmiset sen käyttäminen siellä. Mut syynä tähän maailmanlopun läheisyyteen ei ole pelkästään atomiaseiden suuri määrä, vaan myös valtioiden suoratumppuisuus ton ilmastonmuutoksen edessä. Mä haluaisin kuitenkin myös muistuttaa, että tämä maailmanlopun kello on loppupeleissä vaan ajatusleikki, että kuinka rajalla me ollaan. Että se ei mittaa mitään oikeasti mitattavissa olevaa riskiä, vaan se on valistunut arvaus, gestimaatio. Kuulostaako hyödylliseltä? Kuulostaa. Kyllä mun mielestä aina tuollainen uhka ja pelottelu niin monesti toimii, ei pidemmän päälle, mutta näin aluksi. Mutta mä ehkä vähän kaipaisin enemmän sellaisia neuvoja, että miten sä voit elää niin kuin hyvin maailmalle sen sijaan, että tiedemme, että osoittelee jotain viisaria. Että ai pojat, nyt näyttää, kuulkaa, pahalta. Joo. Voi hyvänen aika, kattokaa viisaria. Kauan tää nyt olemassa oleva 1,5 minuuttia voisi vielä kestää. Sitähän siirretään aina silloin, kun siirtämisen aihetta on, eli ei mitenkään myös taaksepäin, niin, eikö näin? Niin, oh. Sitähän voidaan siirtää myös taaksepäin. Noniin. Esimerkiksi vuonna 1991, kun kylmä sota päättyi ja Neuvostoliitto hajosi, niin sitä siirrettiin 17 minuuttia taaksepäin. Ja se on kauimpana, mitä se on ollut keskiyöstä. Ja tämähän, että aina oltu niin kuin maks 17 minuuttia puolesta yöstä, niin viittaa siihen, että aina myös ihmiset on pelännyt jotain massiivista tapahtuvaa. Tähän mennessä ei ole tapahtunut. Nyt ollaan oltu tässä peelon ilmapiirissä niin pitkään, että mennään äänestykseen, että onko tuomiopäivän kello pilalla vai ei. Mä kallistun siihen, että se on vähän nyt pilalla. Ihmiset on aika tietoisia maailman kriiseistä mun käsittääkseni, niin tällainen tuomiopäivän kello tuntuu vähän päälle liimatulta show-elementiltä. Toivo. Mun mielestä tuomiopäivän kello on ihan ok. Mä tykkään kaikista makabereista asioista. Ja jos se maailmanloppu on tulossa, niin mä haluaisin kyllä tietää siitä, jos vaikka sen 1,5 minuuttia etukäteen. Valtteri. Mä kallistun kanssa siihen, että kello on pilalla. Siitä syystä, että tulee nimenomaan tää, niin kuin Matti sanoi, että joo, että tiedetään. Antakaa me nyt tehdään tälle asialle jotain. Nyt kun kaikki puheenaiheet on saatu käsiteltyä, niin on aika paljastaa viikon palkintoa. Onko sä Valtteri valmis? Ehdottomasti. Koska 2/3 aiheesta oli pilalla, niin tämä palkinto jää tällä kertaa mysteeriksi ja joudumme jälleen tyytymään tähän palkintoon. Ja täältä alta paljastuu vauvan ruokaa. Mahtavaa. Ihan totta. Ei mitään hienoa. Siitä kuule sulle. Ihanaa ruskea vielä luumu. Se on jotain luumua. Suuri kiitos. Kyllä kannatti tulla. Kiitoksia Valtteri, kun kävit ja haluatko lähettää terveisiä? Haluan. Tohon kameraan, ole hyvä. Mun terveiset menee Telma Siiberille, jonka jakson katsoin, ja joka ei lähettänyt terveisiä mulle, vaan mummilleen, vaikka mä oon myös läheinen Telmalle. Mutta mä en loukkaannut tästä, ja lähetän itse terveisiä sitten Telmalle. Mikä ryhkeys? Monesti vieraillaan jo tilannetajuu, he jäävät liian pitkäksi aikaa, mutta mä en oo semmonen vieras. Tarjoilua vielä vähän jäljellä, niin mä lähden nyt hyvissä ajoin pois, oikealla hetkellä, kun bileet on parhaat. Okei, hei, kiitos käynnistä. Kiitos teille. Kiitos. Moi moi. Moi moi. Mukava poika. Joo. Ja seuraavaksi ilmoituksia. Olemme saaneet salakielisen viestin, jossa Sammakko lähettää terveisiä jyväskyläläiselle lumileopardille ja Ihmissammakko lähettää terveisiä lumileopardin omistajalle sekä hiirelle ja ankalle. Kiitos, välitämme viestin Scotland Yardille. Kiitollinen katsoja kirjoittaa, että hän elää sarjamme innoittamana hieman reunalla ja kirjoittaa kiitokseksi kirjeen eikä postikorttia. Kuulostaa jyrkältä reunalta. Mikäli sinulla on ilmoituksen arvoista ilmoitettavaa, ilmoita ilmoituksesi joko YouTuben kommenttiosiossa tai lähettämällä postikortti ruudussa näkyvään osoitteeseen.